No niin, moi Tube. Nyt niin mä mietin, että mä lopetan mun puhelimella kuvaamisen videoita, koska mä en kuvaa enää videoita mun puhelimella, koska mulla on siis sulkee movisen, niin nyt mä alan kuvaamaan tällä AZ Screen Recorderilla, mikä mulla on täällä alarivissä. Niin, mä alan kuvaamaan sillä, ja tänään voisi tulla uusi World of Tanks -jakso. Elikkä. Nyt mä oon hankkinut M4, sen T1-hevin lisäksi, vaan myin sen ja kaikkea tällaista jännää. Mulla on tää hyvä tykki. Mä kerään tähän tykkiin. Ja sitten muuten tähän World of Tanksin on tullut uusi päivitys. Ja kun ennen sen jälkeen oli M4A3E8 Sherman, niin nyt on M4A3E2 Sherman Jumbo. Niin siihen Jumboon mä ehkä kerään. Mutta nyt ainakin mennään taistelemaan tällä. J-Pantheria ja Tigeria ja M6. Hetzer aina kun takaus niin yhdestä menee, samoin Stugi. Tai pitäisi ainakin mennä. Ehkä yhdestä, mutta kuitenkin. Ehkä SU100 on ihan jees ja M6 vähän häiritsee mua samalla. Mutta on oikeastaan niitä ei ehkä toi Tiger. Laitetaan ääniä vähän ilmalle. Näin. Ja siis mennään nettiin porukka ja ammutaan. Sori niitä mun videoita, mitä mä oon kuvannut mun puhelimella, mä oon kattonut vähän niitä. Niin vaikka mulla on äänet aika pienellä, niin silti niin mun ääni ei kuulu siinä videossa. VK tulee tänne. Se on crazy. Crazy VK. VK, you are very crazy. Noin. Voisi Hetzerin mennä ampumaan. Se on Stugi samassa. Noi vähän hirvittää mua noi tankit. Koska noi on aikaa meinaa hyviä tankkeja. Niin siellä menee. Bensatankki. Hetzer. Toi päälle ihan turhaan. Ui. Jes, telaan. Tulee SU100. Ui. Pakoon. Tulee SU100. Se voitais käydä hoitelemassa. Vaikka se kuolikin tälle PZ-IVlle. Ehkä. Ui. Justiin. No mä saan tuhottua ton Tiger 1 tuolta. Katsotaan meidän viimeistä tankkia. VK 30.1D. M6 on tulossa. Ei mennyt läpi. M6 valtaa tukikohtaa. Sori, että mä selostan tällään tosi paljon. Vaikka se ehkä häiritsee teitä. Se M6 näyttää erittäin paljon T1 heviltä. Vai onko se T1 hevin jälkeinen? Taitaa olla. Pitää katsoa kohta. Ei mene läpi M6 noin VK-ammukset. Yritäs nyt VK. Noniin.
Nyt on jäljellä enää T3485. 4 minuuttia aikaa. Mulla ei ole tosi hirveästi aikaa kuvailla, mutta kyllä mä taas jonkun aikaa ehkä kuvaan. Ehkä jonkun tunnin. Hei, kattokaa. Siinä on meikäläisen romu. VK takana. VK valtaa tukikohdenneemme. Tuo Hedgehog go to enemy base. No älä mene siinä vihollisten poseen, koska se valtaa tukikohdan, niin ei vihollinen tänne osaa tulla. No kyllä se osaisi olla. Ottakaas mun kaveri pyytää mua osastoon. Valto YKK. Valto, liito-osastoon hyväksy. No niin, nyt pelataan kavereitten kanssa. Hei, me saadaan uusi tykki. Jipii. Tämmönen tykki. No niin. Nyt pelataan kavereitten kanssa. Mun kaverilla on KV1. Tai sillä on J-Panther, mutta se ei pelaa sillä. Ja niin, tuo on TX Heavy M8A1, A20, toinen A20. Petit 3 IV, KV1 ja Crutchil 3. Niin ja tässä pitäisi olla parempi laatu tässä videossa, kun mä kuvan large screen recorderilla. Kun siis tänne ei saa Galaxy S5.0 Lollipop käyttöjärjestelmälle tän large screen recorderin. Niin silleen. Ja mun kaveri yrittää ampua. Mä ajan päin seinään. Tuolla on Petsi 3 IV. Sieltä mun kaveri tulee ja tuolla on T1 Heavy. T1 Heavy tank. Ui. $300 HP T1 Heavyltä. Nice. Ui. Se menee piiloon. Movie. Panssari. No menee A20. Tuolla M8 A1. Hitto, hirveät lagipiikit vetää. Crutchil 3. Just. Te osuman.
Vaunu on tulessa. Emme läpäisseet niiden panssaria. Vaunu on tulessa. I'm dead. Hyvästi, Tube. Minä kuolen nyt. Heippa. Tässä on mun kaveri. Vanosta T1 heviä. Ammu se. Ei siihen. Come on. Oikeesti. Yritän nyt ampua se T1 heavy. No ei mennyt läpi tietenkään. Facepalm. Taistelu päättyi. No, jatketaan kaveritten kanssa. Chattiin tuli jotain. Toivotaan J-Pantherilla. Laitan viestiä. PT38NA. Lol. Tuo mun kaveri on niin huono. Jackson ja Cromwellia. KV1 on noitten huonoin. Justiin. Sarja tuli tykki. Tämä on mun mielestä hieno tykkä, tää on pitkä. Siellä menee Cromwelli, mennään perään. Siellä tulee Cromwelli. Ei mun ampua pitänyt. T20. VII-tankki. Mun kaveri veti tuolta 10 HP. Mä vedin 160 HP. VK ampuu. Toi hukkuu.
Se huomasi mut. Ei näin, ei näin. Osuin vihollisvaunuun. Tää oli arvattavissa. Siis mä kerään myös A20, eli BT7 jälkeiseen. Ja sit samalla SU85. Mun kaveri ei enää online. No, hajotetaan tästä. Ei sitten pelata enää sen kanssa. Katsotaan mitä vaunuja täällä on. Tää on ihan hieno. Tää mun mielestä. Tässä on noista 2 pienet talajärkkeä. Mutta mennään sitten vaikka SU76. Just. T82, en mä tiedä, ihan jees. Tuhoan aika nopeasti. Tää tykki lataa onneksi ihan kivasti. Lataahan kivan nopeasti. Kauankohan mä oon tässä kuvaillut. Mä en tiedä näekö mä sen tästä. En näe. Tai ihan sama. Kuvaillaan tässä nyt vielä jonkun aikaa. Kuvataan vaikka tää matsi ja sitten yksi matsi M4. Niin siinä on ihan kiva jakso varmaan tällä kertaa. Mä en siis ole varma monesko jakso tää on. Mutta te voitte katsoa sen tosta. Videon nimestä. Niin joo. Clash of Clans, siitä ei tule enää videota. Mä päätin lopettaa sen. Ja ehkä mä voin pelata jotain random pelejä tällä mun tabletilla. Kuten esim. Mä voin pelata Hungry Shark Evolutionia. Sitten mä voin pelata jotain Flash vs Zombiesia ja jotain siitä minipelejä ja kaikkea vastaavaa. Mutta mä näytän vielä mun tabletin pelit, niin ehdotelkaa mulle sitten, että mitä mä niistä pelaisin. Katsotaan, että mitä hauskaa me keksitään. Tai minä keksin. M3 Liked pulassa. Erittäin uusi juttu. Tuolla on PZ3. Mä en tiedä, onko se 3-luvun. Ei se ole IV-levy. Sinne meni Covenanter. Seuraavaksi menee Medium 3. $166 hopet siltä. Ihan nice. Sinne meni. SU85B tappoi mut. No niin, tulehan se M4 sieltä Lost Templestä. No mä tarviin kokemusta. Tää 30 000.
Onko kukaan kaveri online? On nyt on taas. Hyväksy mun pyyntöä. Hyväksy mun pyyntöä. No niin, sieltä tuli Asussit muu. Ihan se mennään nelosella. T1 Heavy, T34, KV1, T34, T29, T25/2 ja T43. Meidän paras on taas J-Panther, T20, 101, KV1, minä, Petti TV ja T34. Että sillä tavalla. Nyt on J-Panther on menossa. Mä oon menossa tonne alas. En mene. Mä menen tonne. Täällä on ihan kiva, että alas mennä kukaan yleensä liikuttuu alhaalla, kun vetää tuolla ylhäällä. J-Panther tarvii apua, mutta ei mennä sinne. Mulla on täällä omat jutut menossa. Sinkahaa PC-tiede. T1 Heavy menee siellä. Yleensä mä näen kaikki T1 Heavit tuolla alhaalla. Et ihme, että mä näen, toi on eka T1 Heavy, minkä mä näen täällä ylhäällä. Mä menen sinne. T1 Heavy on mun. Se on mun aamupala. Se on mun pälkäkkua. J-Panther on siellä, mennään perään. KV1 tarvii apua. Nyt mennään auttamaan, koska mä haluan poimia pari tappoa. Mistä PTTV repii noi panssarit tohon tykkitonin ympärille? Kattokaa nyt. Kattokaa nyt mitkä panssarit siellä on tossa. Mä tunnistan yleensä PZIVn siitä. Hän kaikuu tää kun ampuu. Sieltä tulee populaa. Kyllä tulee meiltäkin. Liikuntakyvätyn tela on tuhoutunut. Emme pysty. Tela otti osuman. Meidän J-Panther kuoli. Tyhmä J-Panther oli. Ja muuten mun yksi kaveri sanoi, että J-Panther, että se ei ole J-Panther, vaan se on J-Panther. Aika lol. Lol. Apua, vaunu on tulessa. T43 tappo. Yhden nimi oli Minecraft 85. Osaston. BT7. Olen paras kuten aina. Jes, noilla on murder.
BT5 olisi hyvä, jos se olisi tosi nopea. Todella nopea. Hyvä tykki ja hyvät panssarit, mutta ei. Panssarit on ihan noobit ja kaikki muukin. Valhan maan nimeltä Mines, koska se on yksi mun lempimaista. Tai sitten Copperfield. Copperfield. Siellä menee Marder. Jes, mä osun Marderiin. Oi, haavoittui. Tum. 40 HP. Heippa. Mä oon edes aika kriisi tässä pelissä. Sori, mä sanon jo aika paljon, mutta... Tuu! Noin. Vedetäänpä näillä. Mä oon paras. PC3, M8A1, Hetzer, Stug, PC IV, PC3 kautta IV ja Crucial 1 on noten paras. Nice. Miksi nuo puristaa vähän väliin? Kaikki ampuu sarjalta, paitsi minä. En kuulu, kun se kaikuu hienosti. Au! Joku ampuu. Stug. Onko se syyllinen siihen, että mua ammutaan? Yksi teloissa on vaurioitunut. Tum. Tuolla on Crucial 1. Noi lähtee muuta aika äkkiä pakoon. PC IV! Just. Joukkueen paras tankki kuoli. Tää on ehkä fiksua mennä tonne. On tässä. Mutta tää voisi olla tässä. Ja nyt se olisi. Moi. Ottakas. Joo. Että tää olisi voinut hyvin olla tässä. Ja nyt se olisi siis moi moi.